kaikille ja tervetuloa paneeliin. Mä oon tosiaan Katariina Henttonen ja tulin vetämään tämän puheenjohtajapaneelin. Mun tausta on sen verran nopeasti, että mä oon vanha LY-aktiivi ja ollut Syllissä varapuheenjohtajana 4 vuotta sitten. Vitsi, kun aika menee nopeasti. Mutta on tällä lomamatkalla, niin sitten Maria laittoi viestiä, että hei, haluaisitko vetää tätä paneelia? Mä vaan, no, kyllähän sitä nyt aina Y-liikkeen puolesta tekee, kuulkaa mitä vaan. Joo. Paneeli tuli tosiaan kestää tunnin ja se tullaan juotamaan suomeksi sekä englanniksi ja tulkkausta siihen ei valitettavasti ole. Paneeli järjestetään paikan päällä täällä Lapin yliopistolla, mutta siihen on myös mahdollista osallistua etäyhteyksin Team-yhteyksiin. Paneelissa tullaan tekemään tallenne, joka jaetaan ylioppilaskuntien liittodelegaateille, joten jos ette halua, että teidän naamanne näkyy tai äänenne kuuluu tallenteella, niin voitte poistua tilasta tai olla sitten hiljaa yleisössä. Me tullaan kysymään kysymyksiä 4 eri kategoriasta. Vastausaika tulee olemaan joko 30 tai 60 sekuntia. Mainitsemme tämän erikseen kysymyksen kysyttäessä. Sekä näytämme, ei lappua, vaan kättä sitten, kun vastausaika on jäljellä 10 sekuntia. So, hey, welcome to the Peripheria meeting SYL board. President candidates panel organized by the Student Union of the University of Lapland, LY. The panel will last an hour and will be hosted in Finnish and English. There is no interpretation. The panel will be held on site at the University of Lapland, but it is also possible to participate remotely via Team connections. A recording of the panel will be made and distributed to the Student Union delegates. So if you do not want your face to be seen or your voice to be heard on the recording, you can leave the space or remain silent in the audience. We will ask questions from 4 different categories. The time to respond will be either 30 or 60 seconds. We will mention this separately when a question is asked and display the note as a sign when there is 10 seconds remaining to answer. No niin. Ja aloitetaan sitten. Aloitetaan tutustumalla puheenjohtajahakijoihin kysymällä heitä koskevia kysymyksiä. Let's start by getting to know the candidates for the presidency by asking questions about them. Eli kerro nimesi, ylioppilaskuntasi ja tämän vuoden tehtäväsi. Aika vasta on 30 sekuntia. Please tell your name, student union and this year role. The time to respond is 30 seconds. Ja joo, tosiaan vaikka Petra voi aloittaa sieltä linjalta. Ja sitten voidaan mennä niin, että aina sitten kun niin tulee uudestaan, niin sitten aina vuoron perään sitten vaihdetaan vuoroa. Joo, leikitään. Se on täällä vaikka joo. Eli anna palaa Petra sieltä linjoilta. Jes, kiitos. Kiva, että pääsin siihen Josefina viereen istumaan turvallisesti. Hei kaikille. Nimi on tosiaan Pullin Petra ja olen tällä hetkellä HYN hallituksen puheenjohtaja. HYN puheenjohtajistossa nyt toista vuotta. Ja tosiaan tässä kohtaa haluan vielä kiittää, että pääsin täältä flunssakuplasta osallistumaan näin etänä. Junaliput oli sinne jo tulla, mutta valitettavasti flunssa piti kotona. Mutta tosiaan ehdolla SYLin puheenjohtajaksi HYN mandaatilla. Toimiiko? Joo. Moikka, mä oon Josefina Tuomala. Olen Turun yliopiston ylioppilaskunnasta tänä vuonna ollut hallituksen puheenjohtaja ja toista vuotta hallituksessa. Moikka, mä oon Vilma Sippola, mä oon OYYn hallituksen puheenjohtaja, eli vastaan meidän hallituksen toiminnan koordinoinnista ja hoidan myös meidän vaikuttamistyötä, eli hallituksen puheenjohtajana teen tosi paljon yhteistyötä niin valtakunnallisten kuin paikallisten päättäjien ja median kanssa. Hi, my name is Katja Immonen. I study Environmental Engineering and Sustainable International Business in LUT. I am chair of the board in LTKY, and I also been handling our finance and growing our influential side at our student union this year. Hi everyone, my name is Laura Heino, also called as Heiska. I'm studying 7th year civil engineering in Tampere University, and this year I'm the chair of the board at TREY. Noin. Mitkä asiat motivoivat sinua eniten hakemaan SYLin puheenjohtajaksi? Aikaa vasta on 30 sekuntia.
What are the things that motivate you the most to apply for Syls as president? The time to respond is 30 seconds. Sä voit aloittaa jo. Yes. Mä haluan Sylin puheenjohtajaksi, koska mä todella uskon, että opiskelijoiden asemaa voidaan parantaa. Mä haluaisin johtaa Syliä intohimolla ja mulle vaikuttaminen onkin yksi asia, mistä mä erityisesti nautin. Mun mielestä pitkäjänteinen sekä tavoitteellinen edunvalvonta on mahdollista ja mä toisin sen mukanani Syliin. Mä haen Sylin puheenjohtajaksi, koska mä oon todella huolissani opiskelijoihin ja koulutukseen kohdistuneista leikkauksista. Mä haluan olla luomassa ratkaisuja haasteisiin, mitä me kohdataan, mutta myös tarvittaessa vaatia niitä meille. Mä näen, että mä haluan, että mun Syl on rohkea opiskelijoiden edunvalvoja, joka tarvittaessa myös vaatii parempaa tulevaisuutta meille, sillä me ollaan Suomen tulevaisuus. Mä oon mun ekasta liittarista vuodesta 2022 lähtien ajatellut, että Syl on tosi ihailtava organisaatio, jossa olisi tosi hienoa tehdä töitä. Mä haluan silti korjata ne asiat, joita tulee korjata. Mä näen, että on vielä paljon asioita, joita me voitaisiin parantaa meidän yhteiskunnassa ja Sylissä. Ja mä haluan mun johtajuudella ja osaamisella viedä Syliä kohti parempaa tulevaisuutta. Mua motivoi hakemaan Syliin opiskelijoiden puolustaminen. Ja mä haluaisin olla mukana muovaamassa tätä meidän yhteiskunnallista keskustelua opiskelijamyönteisempään suuntaan. Tämän lisäksi tämä vuosi on puheenjohtajana ollut erittäin antoisa ja mun hallituslaiset on kiitellyt kovasti, miten hyvin meidän hallitus on toiminut, joten mä haluan päästä luomaan myös ensi vuoden Sylin hallitukselle sen parhaan mahdollisen alustan loistaa. Yes. Jos sinut valitaan Sylin puheenjohtajaksi... Minkä voisi vastata vielä täältä? Anteeksi, hupsis, joo. Ei se mitään. Yes. Tosiaan, eniten mua motivoi se, että mä haluan päästä näyttämään meidän yhteiskunnalle, miten valtava voima Suomelle opiskelijat todellisuudessa on. Ja näyttämään, että kuinka valtava merkitys sillä koulutuksella, mitä Suomessa tarjotaan, on suomalaiselle yhteiskunnalle. Mä haluan, että me voidaan keskittyä siihen, että meidän osaajat Sylissä tekee sen parhaan työnsä ja mä haluan mun oman johtamiskokemuksen antaa tämän liikkeen käyttöön. Yes, kiitos vastauksista. Ja sitten seuraava kysymykseen, eli jos sinut valitaan Sylin puheenjohtajaksi, niin mitä johtamistaitoja Syl saa, joita juuri sinä omaat? Aika vasta on 30 sekuntia. If you are elected president of Syl, what leadership skills will Syl get that you possess? The time to respond is 30 seconds. Ja sä voit aloittaa. Mä saan tunnistaa ihmisten erilaiset työtavat. Samalla mä haluan myös keskustella mun hallituslaisten kanssa, mitä mä oon nyt tänäkin vuonna tehnyt OYY:llä, ja tunnistaa sitä kautta sitten ne yhteiset tavoitteet. Kuunnella, osallistaa hallituslaisia, ja se, että me saadaan kerättyä ne yhteiset tavoitteet, joita kohti mennään, niin se myös auttaa motivoimaan ja tuo selkeyttä sille toiminnalle, kun jokainen tietää, että mitä me tehdään. Mä oon johtajana tosi innostava ja määrätietoinen. Mä voin mahdollistaa mun hallituksessa heidän parhaan potentiaalinsa. Me voidaan määrittää meidän yhteinen tavoite ja mun johdolla me voidaan myös päästä sinne meidän tavoitteeseen. Tämän lisäksi mä oon tänä vuonna johtanut kaksikielistä kansainvälistä hallitusta, joka mun mielestä Sylin organisaatiossa on tosi tärkeää. Mun johdettavat on kuvaillut mun johtamistyyliä ennen kaikkea ihmisläheiseksi ja empaattiseksi, ja mä toisinkin mukanani semmoisen turvallisen keskustelukulttuurin. Mä oon saanut paljon kiitosta niin semmoisesta tunneälykkyydestä kuin myös tilannetajuisuudesta, ja mä näen, että nämä on todella tärkeitä taitoja silloin, kun johdetaan niin tärkeitä organisaatioita, mitä Syl on. Ja sitten Petra Linjoota. Kiitos. Joo, mä koen, että mulle myöskin se empaattinen johtajuus on erityisesti mun vahvuuksia. Mä koen myöskin, että mä oon tosi hyvä organisoimaan päätöksentekoa. Mä pystyn luomaan olosuhteet, joissa jokaisella on mukavaa ja turvallista osallistua keskusteluun, vaikka mielipiteet eroaisi. Erityisesti mä näen, että mun tehtävänä puheenjohtajana on ohjata sitä hallitusta toimimaan, ja se mun ohjaamisen ja valmentamisen taidot, niin niissä mä pystyn tarjoamaan Sylille todella paljon. Mä omaan projektiluontaisen suunnitelmallisen johtamistyylin.
Mä haluan tuoda yhteen ylioppilasliikettä ja johtaa yhdistäen kaikkia yliopisto-opiskelijoita. Johtajana mä haluan olla ennen kaikkea mahdollistaja. Se, että johtaja kykenee näyttämään suuntaa, auttamaan priorisoimissa ja tukemaan hallituslaisia, niin mahdollistaa vaikuttavia tuloksia. Ennen kaikkea mä haluaisin, että hallituslaiset sekä koko ylioppilasliike voisi menestyä ensi vuonna, sillä ensi vuosi on tosi tärkeä eduskuntavaalivuoden kannalta. Yes. Syllin puheenjohtajana toimit suuren ja vaikutusvaltaisen organisaation johdossa, joten tehtävä vaaditaan laajaa osaamista johtamisesta. Minkälaista johtamiskokemusta sinulla on ja mitkä ovat olleet suurimpia niitä saatuja oppeja? Aikaa vastaan on 30 sekuntia. As president of SYL, you would oversee a large and influential organization, so the position requires extensive knowledge of management. What kind of leadership experience do you have, and what have been the greatest lessons learned from them? The time to respond is 30 seconds. No totta kai tänä vuonna toimin ylioppilaskunnan hallituksen puheenjohtajana. Vuonna 2023 mä olin ainejärjestöni puheenjohtaja ja kaudella 2023-2024 mä olin kerhossa puheenjohtajana. Näiden kautta mä oon saanut paljon tiiminvetotaitoja. Sen lisäksi viime vuonna kulttuurivastaavana mä olin vastuussa meidän vapputiimistä ja fuksivastaavista, kuten myös Suomen pisimmästä vapusta. Tämän lisäksi mä oon vetänyt suuria projekteja, kuten Povikappia, eli projektiluonteinen työskentely on mulle todella tuttua. Olen myös käynyt useilla johtamiskursseilla. Joo, mä toimin tosiaan tänä vuonna meidän ylioppilaskunnan hallituksen puheenjohtajana. Tämän lisäksi mä aiemmin toiminut oman ainejärjestöni puheenjohtajana ja johtanut kokonaisuudessaan noin 30 henkistä hallitusta ja järjestänyt monia useamman tuhannen hengen tapahtumia, joissa on ollut omat tiimit johdettavana. Eli mä koen, että johtamiskokemusta löytyy ja suurin oppi mulla on ollut nimenomaan se, että se on tosi tärkeää, että jokaisella on paikka kertoo omia näkemyksiä ja miten tärkeää se on, että kaikki hallituslaiset tulee aidosti kuulluiksi. Ja sitten Petra. No, kiitos. Mä oon aloittanut tosiaan johtajapolkuni hyvin nuoresta partiossa ja seurakunnassa, mutta nyt yliopistoaikana mä oon myös toiminut ainejärjestössä ja nyt 2 vuotta sitten Hyyssä johtamishommissa. No, jos Hyn tilannetta yhtään on seurannut, niin aika laajoja, haastavia, monimutkaisia kokonaisuuksia on tullut tässä viime vuosina johdettua ja suuria joukkoja meidän 180 henkistä edustajistoa muun muassa ohjattua tässä prosessissa. Kokemusta isoista monimutkaisista kokonaisuuksista on paljon. Mun johtamisura lähti liikkeelle vähän erilaisesta paikasta. Mä kävin Intiin ja toimin siellä varusmiestoiminnan puheenjohtajana ja pääsin sitten kokeilemaan vaikuttamista tosi erilaisissa organisaatioissa, missä vaikuttaminen ei ole kovin tuttua ja sen eteen joutuu tekemään paljon töitä, että pääsee niihin suljettujen ovien taakse. Tänä vuonna olen toiminut hallituksen puheenjohtajana ja viime vuonna olin hallituksen varapuheenjohtajana. Sitä kautta olen kartoittanut lisää osaamista tähän, että miten toimitaan vaikuttamisorganisaation puheenjohtajana. Ja tärkein oppi mulle onkin ollut se, että niitä asioita, mihin voidaan vaikuttaa, on ihan tosi laajasti. Ja puheenjohtajan tehtävä on auttaa hallituslaisia priorisoimaan sekä näyttää sitä suuntaa. Tänä vuoden mä oon ollut hallituksen puheenjohtajana ylioppilaskunnassa, viime vuoden varapuheenjohtajana. Lisäksi mulla on johtamiskokemusta niin ainejärjestöistä ja sitten myös nuorisovaltuustotoiminnasta. Tärkein oppi ehkä, minkä olen oppinut, just se, että puheenjohtaja ei ole yksin ja yksin ei voi kaikkea tehdä. Ja myös sekin, että apua saa kysyä, vaikka olisi puheenjohtajana järjestössä. Ja just se on ollut tärkeää, että voi luottaa niin hallituslaisiin ja voi myös sanoa, että hei, nyt mä tarvin apua näiden asioiden hoitamisessa. Yes, kiitos vastauksista. Kuten tiedättekin, niin puheenjohtaja ei suinkaan vastaa Syllin toiminnoista itsekseen. Minkälaisen varapuheenjohtajan ja hallituksen haluaisit tukemaan sinua? Aika vastaa on 60 sekuntia. As you know, the president is by no means responsible for Syl's activities on their own. What kind of vice president and board would you like to support you? The time to respond is 60 seconds. Mä oon hyvin suunnitelmallinen ja järjestelmällinen ihminen ja sitä on myös puheenjohtajana. Ja mä näen, että tässä varapuheenjohtajana pystyy parhaiten tukemaan mua ihminen, joka on myös järjestelmällinen. Ja toki Syl on iso organisaatio, jossa pitää pystyä jakamaan vastuita.
puheenjohtajiston kesken, joten siitä on tosi paljon hyötyä, että varapuheenjohtaja itse hahmottaa myös suuria kokonaisuuksia, näkee sen organisaation koko kuvan ja ymmärtää, mitä eri sektoreilla tapahtuu. Ja no, hallituksesta toivon, että löytyy semmoinen hyvin motivoitunut hallitus, ja mitä katsoi tässä aiempaa hallitushakijapaneeliin, niin liittokokouksella on vain hyviä vaihtoehtoja edessään. Yes. Mä ehkä näen tämän asian vähän eri päin kuin kysymyksen asettelussa. Mä näen, että mä puheenjohtajana nimenomaan toimin hallituksen tukena, eikä niin, että hallitus toimisi mun tukena. Varapuheenjohtajan rooli mun mielestä tulisi Syllissäkin olla se puheenjohtajan työpari pääsihteerin lisäksi. Eli mä toivon ihmistä, joka kanssa me voidaan toimia tiiminä mun varapuheenjohtajaksi, joka pystyy antaa erilaisia näkökulmia kuin ehkä mitä mulle itselle tulee kauhean läheltä. Eli varapuheenjohtaja, joka olisi niin kuin erilaisista lähtökohdista, ja sen lisäksi hallitus, joka rohkeasti kysyy, joka rohkeasti ehdottaa, heittää ideoita ilmoille, koska niistä yhdessä työstämällä me pystytään pääsemään niin kuin uusiin ratkaisuihin, löytämään uusia tapoja toimia ja löytämään sitten ne parhaat tavat, joilla me voidaan viedä tätä liittoa eteenpäin. Mä oon tottunut työssä toimimaan hallituksissa, joissa arvomaailmat ei aina hallituksen jäsenien välillä kohtaa. Mä näen, että on myös hyvin todennäköistä Syllin hallituksessa, että sinne tulee erilaisia näkemyksiä, ja se onkin mun mielestä tosi suuri rikkaus. Sillä mä uskon siihen, että mikäli erilaisista näkökulmista ja arvomaailmasta tulevat ihmiset tekee yhdessä päätöksiä, niin silloin päästään niihin parhaisiin lopputuloksiin. Mutta jotta tällainen hallitus toimii, niin se vaatii sitä, että kaikilla on kyky niihin kompromisseihin, koska sitähän se politiikkakin lopulta on, että ollaan valmiita tekemään kompromisseja ja löytämään yhdessä niitä ratkaisuja. Ja mä toivoisinkin tulevalta hallitukselta, että sieltä löytyisi tällaista henkeä ja olisin valmis siihen kannustamaan. Multa usein löytyy semmoista ratkaisukeskeisyyttä ja käytännönläheisyyttä, niin mun mielestä olisi kiva, että jos mulla olisi työparina semmoinen varapuheenjohtaja, jolta löytyy myös semmoisia toisenlaisia ideoita ja ajatuksia, ja uskaltaa myös niin kuin haastaa ja ehdottaa uusia ideoita. Ja tätä mä toivon hallitustoiminnaltakin. Mä oon aina huolehtinut, just kun olen ollut puheenjohtajan roolissa, että mä pystyn luomaan semmoisen ilmapiirin hallitukselle, että jokainen pystyy ilmaisemaan niitä omia näkökulmiaan ja omia mielipiteitään, koska se myös rikastuttaa sitä meidän toimintaa, kun kaikkien näkökulmat kuuluu. Ja myös, että päätöksenteossa jokainen uskaltaa kertoa niitä omia näkemyksiään, niin mä haluan olla tukemassa sitä, että jokainen kokee, että he pystyy tuomaan äänensä kuuluviin. Ja me voidaan sitten yhdessä muodostaa sitten näistä meidän näkemyksistä se kokonaisuus. Mä toimin parhaiten sellaisen hallituksen kanssa, joka tukee toinen toisiaan. On itsenäisesti vastuussa omasta sektoristaan, mutta ymmärtää pyytää apua ja myös haluaa antaa apua muille. Halutaan pyrkiä yhteiseen ymmärrykseen, ei tehdä oletuksia toisista tai toisten töistä. Ja ollaan avoimia keskustelussa ja annetaan oikeasti myös palautetta puheenjohtajalle. Mä uskon, että se on ainut tapa, miten mä voin kehittyä johtajana, jos mun tiimi uskaltaa kertoa mulle, että mitä he tarvitsee. Varapuheenjohtajalta mä toivon haastoa, sitä, että pallotellaan mun kanssa ideoita ja uskalletaan myös välillä ihan tarkoituksella olla eri mieltä. Mutta eniten sitä, että on joku ihminen, joka on se partner in crime, koska sitähän varapuheenjohtaja oikeasti puheenjohtajalle on. Yes, kiitos vastauksista. Periferia-ylioppilaskuntaan kuuluu pienempiä sekä maantieteellisesti kauempana sijaitsevia ylioppilaskuntia. Miten varmistaisit toiminnallasi, että heillä olisi mahdollisimman yhdenvertaisuudet mahdollisuudet tuoda omia intressejään esille sekä osallistua mukaan Syllin päätöksentekoon? Aika vasta on 30 sekuntia. The periphery student unions include smaller and more distant student unions. How would you ensure that your actions would give them as equal opportunities as possible to present their own interest and participate in Syl decision making? The time to respond is 30 seconds. Ja Petra aloittaa sieltä linjalta. Kiitos. Mä näen tosi tärkeäksi sen kummityön, mitä Syllissä tehdään, mutta mä oon nähnyt tästä aika mielenkiintoisesti niin kuin, erilaisiakin versioita. Esimerkiksi Soolissa, jossa mä toimin hallituksessa, kummina on tosi tärkeää, että sä pysyt kärryillä siitä, että mitä siellä
sun kummiylioppilaskunnassa tapahtuu, ja että sä oot heidän viestintuojana hallitukselle ja oot ajamassa heidän etua myös siellä hallituksessa. Eli ohjaisin vielä uudestaan sitä kummitoimintaa. Aika. Kuluvan vuoden aikana mä oon huomannut, että periferia ylioppilaskunnista on noussut tosi paljon esiin tämä nykyinen asuntokeskustelu, ja se on mun mielestä tosi hyvä. Mediatilaa tulee ottaa haltuun, ja mun mielestä Syllin pitäisi myös tukea siinä ja jopa auttaa parhaimmillaan, niin kuin miten voi. Sen lisäksi mun mielestä ylioppilaskunnat, niin kuin hallituksenkin paneelissa todettiin, niin on niitä oman alueensa asiantuntijoita, ja Syllin tulee osata hyödyntää sitä sekä tukea siinä, ja sitä kautta myös viedä sitä tietoa eteenpäin, koska Syllillä se toisaalta myös pääsy tiettyihin huoneisiin, mihin sitten kaikilla periferiapaneelin henkilöillä ei välttämättä ole. Mä haluan, että me Syllinä tavataan aktiivisesti periferia-ylioppilaskuntia. Ja myös kerätään sitä kautta sitä tietoa, koska niin kuin tässä on noussut, että monissa periferiakaupungeissa saattaa olla just tämmöisiä samankaltaisia ongelmia, esimerkiksi tämä asuntotilanne. Niin sitä kautta me voidaan kerätä sitä tietoa, ja monet tämmöiset on niitä asioita, mitä me voidaan tehdä sit siinä meidän valtakunnallisessa työssä meidän ylioppilaskuntien tukena. No totta kai näin lytkyläisyytenä periferialaisuus on itselle melko tuttua, mutta silti pitäisin kommunikaation avoinna kaikkiin ylioppilaskuntiin, tapaisin säännöllisesti niin paikan päällä kuin etänä, ja mikäli mut valittaisiin puheenjohtajaksi, niin mä pitäisin kyllä huolta, että mä vierailisin kaikissa meidän kampuskaupungeissa. Mä myös mahdollistaisin hallituslaisten osallistumisen aktiiviseen ylioppilaskuntakummitoimintaan. Joo, mun mielestä kun puhutaan ylioppilaskunnista, jotka on eri kokoisia ja joilla voi olla erilaiset resurssit käytössä, niin musta on tosi tärkeää nostaa sellainen näkökulma esiin, että vaikka Syllissä hallituslaiset pystyy työskentelemään täyspäiväisesti niiden tehtävien parissa, niin se ei ole välttämättä mahdollista kaikissa ylioppilaskunnissa, ja sen takia Syllin pitää tarjota ylioppilaskunnille riittävästi aikaa reagoida sen liikkeen sisäisiin asioihin. Yes, kiitos taas vastauksista. Jos saisit valita yhden asian, missä sinulla on mielestäsi onnistunut hyvin tämän vuoden aikana, mikä se olisi? Aikaa vastata on 30 sekuntia. If you could mention one thing that you think Syl has succeeded on this year, what would it be? The time to respond is 30 seconds. Mun mielestä Sylli on onnistunut erityisen hyvin tänä vuonna Ansun somevideoissa. Toki myös muut hallituslaiset on näitä tehnyt, mutta Ansu toi sinne omassa puheenjohtajakampanjassaan mukaan tuonne Sylliin, ja tämä on mun mielestä tosi tärkeää vaikuttamistyötä, mitä nyt on tehty. On tärkeää, että Sylli osaa vaikuttaa niin laaja-alaisesti koko yhteiskuntaa viemään sitä opiskelijoiden viestiä mediassa, ottaen sitä tilaa haltuun sieltä, mutta sen lisäksi myös onnistuu niissä vaikuttamishetkissä siellä kabineteissa suljettujen ovien takana. Syl on tosi hyvin ottanut tilaa niin mediassa kuin just somessa, just näistä opiskelijan toimeentuloon liittyvissä asioissa. Ja esimerkiksi tämä Selviäänkö tästä -kampanja, niin mun mielestä on tosi hyvin tuotu esille sitä, että miten meillä opiskelijoilla oikeasti menee. Että me ei myöskään olla vaan pelkkiä lukuja. Ja just niitä tarinoita, että miten tämä ihan konkreettisesti vaikuttaa, just vaikka tämä asuntotilanne, kun sä saatat joutua kohdata sellaisen tilanteen, että pystynkö mä edes muuttamaan sinne opiskelupaikkakunnalle. Niin just tämmöinen näkyvyys. Mä sanoin tämän viime paneelissa ja mä sanon sen nytkin. Ateriatuen korottaminen. Se on mun mielestä konkreettinen asia, joka näkyy meidän opiskelijoiden jokapäiväisessä elämässä. Ja se on sellainen asia, mistä me ei voida myöskään tinkiä tulevaisuudessakaan. No mä tervehdin ilolla tätä työtä, mitä Syl on tehnyt nimenomaan opiskelijamyönteisemmän keskustelukulttuurin luomiseksi. Se on musta ihan erittäin tärkeää, ja se on työ, mikä tämä keskustelukulttuuri ei muutu vuodessa, se ei muutu 2 vuodessa, vaan sitä pitää tehdä tosi pitkäjänteisesti, ja nyt sitä on mun mielestä tehty hyvin määrätietoisesti, ja tätä pitää jatkaa. Mun mielestä tänä vuonna on hienosti lähdetty käynnistämään sitä, että me hyödynnetään isommin sitä jokaisen ylioppilaskunnan tavallaan omaa osaamista, niitä omia verkostoja ja niitä erityispiirteitä, mitä eri ylioppilaskunnilla on. Esimerkiksi me Hyyssä ollaan päästy mukaan tekemään tätä ateriatuen korottamisen yhteistyötä, koska meille se ravintolatoiminta on tosi lähellä sitä meidän hallituksen toimintaa. Tällaista yhteistyötä Syllin ja YÖ-kuntien välillä pitäisi lisätä.
Kiitos vastauksista. Jokainen puheenjohtaja tekee kaudestaan oman näköisensä. Mitä haluaisit puheenjohtajana erityisesti kehittää Syllin toiminnassa vuonna 2026? Aikaa vasta on 60 sekuntia. Every president makes their term look like their own. What would you particularly like to develop in Syl's operations in 2026? Time to respond is 60 seconds. Enemmän yhteistyötä ylioppilaskuntien ja Syllin välillä. Mä haluaisin priorisoida enemmän aikaa Sylkummi-toiminnalle, että Sylkummeilla olisi enemmän aikaa tavata ylioppilaskuntia ja esimerkiksi myös vierailla vaikka ja tavata edustajiston jäseniä. Ja sitä kautta just saataisiin myös enemmän meidän jäsenistön mielipiteitä kuuluviin, kun olisi aikaa nähdä just edustajistoa, hallitusta. Ja myös totta kai Sylhän on vaikuttajaorganisaatio ja Sylillä on tosi paljon sitä tietoa ja niitä vaikuttamisen viestejä. Niin mä haluaisin, että ajankohtaisesti hyvissä ajoin viestittäisiin näistä asioista myös ylioppilaskunnille, koska ylioppilaskunnillakin on laajoja verkostoja ja halua vaikuttaa, niin sitä kautta me saadaan yhdessä sitä viestiä tehokkaammaksi, kun tehdään just hyvissä ajoin sitä yhteistyötä ja kerrotaan, että mitä ajankohtaista on menossa ja millä viesteillä näihin asioihin voi vaikuttaa. Mun mielestä Sylin tulee kehittää KV-sektoria. Etenkin niin, että suunnataan resursseja jo Suomessa oleville kansainvälisille opiskelijoille. Mun mielestä se näkyy päivittäisellä tasolla, että KV-opiskelijat kohtaa paljon haasteita jokapäiväisessä elämässä. Sen lisäksi mä lisäisin Sylin verkostoja ja vaikuttamista. Tehtäisiin enemmän yhteistyötä ylioppilaskuntien kanssa, niin kuin Vilma sanoi, mutta sen lisäksi tehtäisiin myös monialaista vaikuttamista. Mä oon jo Lytkyssä tänä vuonna tehnyt sitä, että mä ensin lobbaan päättäjille niin paikallisella kuin valtakunnallisella tasolla, teen asiasta somenostoja ja kirjoitan myös Helsingin Sanomiin mielipidekirjoituksia. Ja tämä on mun mielestä tosi tärkeää vaikuttamista, koska silloin saadaan painetta päättäjille myös opiskelijoiden ulkopuolelta. Se on valitettavaa, että opiskelijat ei yksin riitä äänetorveksi näille asioille, vaan meidän pitää saada koko yhteiskunta kannattamaan meidän asiaa. Joo, kyllä mä haluaisin panostaa nimenomaan siihen tiedonvaihtoon ylioppilaskuntien ja Syllin välillä. Siihen, että mä itse viestisin ja Syl-organisaationa viestisi enemmän omasta arkityöstä ja mitä siellä toimistolla tapahtuu viikoittain. Ja samoin mun mielestä on tärkeää, että ylioppilaskunnista viestitään sitten taas Syllin suuntaan, että mitkä on ne ajankohtaiset asiat, millaisista asioista siellä ylioppilaskunnassa ja kaupungilla keskustellaan sillä hetkellä. Ja just hyvänä esimerkkinä nämä tapaamiset, eli se on paljon vaikuttavampaa, että me ymmärretään ja tiedetään, että millaista viestiä Syl on vienyt ja millaista viestiä ylioppilaskunnat on vieneet ja osataan viitata näihin keskusteluihin. Se, että se viesti tulee useammasta suusta, niin se tekee siitä paljon vaikuttavampaa. Ihan todella hyviä nostoja porukalta. Sieltä haluan komppailla erityisesti yhteistyötä, eli tämä kummitoiminta ja kaikki nämä sektorikeskustelut. Mun mielestä niissä on niin kuin upeita mahdollisuuksia siihen tiedon liikuttamiseen. YO-kuntien verkostojen hyödyntäminen. Esimerkiksi ihailen on seurannut, miten OYY on tänä vuonna pitänyt yhteyttä meidän ministeriin, joka vastaa todella paljon meidän niin kuin läheisistä asioista. Niin tällaisen niin kuin lisääminen, että Syl liittyy tähän yhteistyöhön vielä läheisemmin, niin on tosi tärkeää. Sen lisäksi mun mielestä meidän tulisi nyt lähellä vaaleja korostaa sitä, että miten me näytään opiskelijoille, niille, joiden puolesta me tätä työtä tehdään, ja miten me saadaan sille meidän niin kuin ylioppilaskuntien jäsenistöille tietoa siitä, että mitä on meneillään, kuinka me näytään heille heidän arjessaan, niin sitä tulisi vielä kehittää. Mulle Syl on ennen kaikkea vaikuttamisorganisaatio. Ja näenkin, että ensi vuosi on tosi tärkeä vuosi. Vuosi 2026 on vuosi ennen eduskuntavaaleja. Mun Syl vaikuttaisi näihin vaaleihin. Mikäli mä pääsisin puheenjohtajan Syliä, niin mä keskittyisin tähän ihan satasella. Siihen toki tulisi osallistaa ylioppilaskuntia mukaan, tulisi osallistaa koko opiskelijaliikettä mukaan niin, että saataisiin yhteisiä teemoja, mitä ajaa läpi. Mutta siinä ensi vuonna meillä on siis mahdollisuus vaikuttaa jopa hallitusohjelmaan, jos vaikutetaan oikeisiin puolueisiin. Ja mikäli mä johtaisin Syliä, niin mä käyttäisin tämän mahdollisuuden hyödyksi. Yes, kiitos taas vastauksista koskien Syliä organisaationa. Siirrytään paneelin toiseksi viimeiseen osuuteen, eli Sylin tekemään edunvalvontatyöhön.
Thank you for the answers regarding SYL as an organization. Let's move on to the second to last part of the panel, the advocacy work done by SYL. Keväällä 2027 on jälleen eduskuntavaalit. Miten johtaisit SYLin vaikuttamistyötä vaaleja varten? Ja mihin keskittyisit vaikuttamistyössä? Aikaa vasta on 60 sekuntia. In the spring of 2027, parliamentary elections will be held again. How would you lead SYL's advocacy work for the elections and where would you focus your advocacy work? Time to respond is 60 seconds. No mä näen eduskuntavaalit yhtenä isona projektina. Ja projektihan lähtee aina siitä, että selvitetään, missä tilanteessa ollaan juuri nyt. Eli missä tilanteessa SYL on, missä tilanteessa meidän YO-kunnat on ja mikä on paikallisen vaikuttamisen taso. Tämän jälkeen mä lähtisin yhdessä YO-kuntien kanssa sopimaan, että mitkä on meidän yhteiset kärkitavoitteet, missä SYL voi auttaa ylioppilaskuntia ja mihin SYL keskittyy, jotta se on oikeasti hyödyksi meidän kentällä. Totta kai projektia iso osa on aina viestintä, eli tässä tulee myös palata aika ajoin YO-kuntien kanssa yhteen, että missä ollaan kyseisen ajan kohdalla. Sen lisäksi ulkoinen viestintä on tosi tärkeää, ja varsinkin eduskuntavaalien kannalta se ulkoinen paine, jota päättäjille tulee, on ihan todella tärkeää. Niin kuin mä sanoin aikaisemmin, opiskelijat ei pysty tähän yksin, vaan me tarvitaan sitä vaikutusvaltaa muualtakin. Ja mä keskittyisin varsinkin asumistilanteeseen ja toimeentulokysymyksiin. Joo. Mä haluaisin johtaa tätä eduskuntavaaleihin valmistautumista määrätietoisesti yhdessä ylioppilaskuntien kanssa. Aloitetaan siitä, että mietitään meidän kärkiteemat yhdessä. Sen jälkeen lähdetään miettimään meidän vaikuttamistapoja, vaikuttamiskärkiä, viestintäsuunnitelmaa yhdessä. Ja tämän jälkeen lähdetään tekemään sitä vaikuttamistyötä me kaikki yhdessä. Eli semmoinen niin kuin yhteinen opiskelijoiden rintama on tosi tärkeää. Sitten me opiskelijat ollaan oltu jo pitkään tunnettuja meidän idearikkaudesta siitä, että me keksitään aina jotain uutta. Mä haluaisin tuoda tätä puolta esiin. Ideoidaan sinne vaalikeväälle tämmöinen yhteinen opiskelijoiden tempaus, johon osallistuu ei paitsi SYL ja ylioppilaskuntien hallitukset, vaan johon voi osallistua jokainen opiskelija saapumalla paikalle näihin tempauksiin. Ja tämä näyttäisi meidät sitten taas aivan uudessa positiivisessa valossa myös mediassa. Yes, kiitos. No ihan ensimmäisenä mä jatkaisin tuosta mun edellisestä pointista. Kontaktit löytyy sieltä YO-kunnilta niille omille alueilleen. Eduskuntavaaleissa toimitaan kuitenkin alueittain, niin on tosi tärkeää, että me jaetaan. Mennään vähän ajassa taaksepäin, kun SYLissä tehtiin tällaisia kontaktointiverkostoja, hyödynnetään niitä uudestaan. Annetaan lukuja ja dataa. Ehdokkaat rakastaa sitä, kun ne voi mennä paneeliin ja sanoa, että asiat on näin ja luvut on näin. Dataa me voidaan tarjota. No sen lisäksi meidän pitää tuoda meidän vaaliteemat opiskelijoille tutuiksi. Silloin jos meidän koko kenttä tuntee sen, että mitä me halutaan näissä vaaleissa saavuttaa, niin he haluaa myös äänestää. Et vaikka me saadaan puolueillekin ne tavoitteet, niin meidän täytyy valvoa myös sitä, että meidän opiskelijat innostuu äänestämään. Ja siihen meidän täytyy myös panostaa. SYLin puheenjohtajana mä varmistaisin, että jokainen puolue tunnistaa missä vaaliohjelmissa opiskelijoiden merkityksen Suomen tulevaisuudelle. Toki jokainen puolue on vähän omalla tavallaan, mutta mä haluaisin, että opiskelijat mainittaisiin kaikissa puolueohjelmissa positiivisessa valossa. Täydentää vahvaa neuvottelutaitoa, laajoja verkostoja ja rohkeutta vaikuttaa myös kulisseissa, ja näitä multa löytyy. Ensi vuonna SYLin äänen on kuuluttava syvälle sinne puolueisiin, ja se onnistuu vain, mikäli me ollaan liikkeellä ajoissa ja lähdetään tekemään tätä toimintaa heti kevään alettua. Mun mielestä SYLin vaaliohjelman tulee olla kunnianhimoinen, uskottava ja aidosti opiskelijoiden etua ajava vaaliohjelma. Tähän pitää osallistaa kaikkia ylioppilaskuntia niin, että me saadaan sit oikeasti opiskelijoiden näköinen vaaliohjelma. Sen lisäksi tärkein pointti ihan lopuksi loppuvuodesta syksyllä on saada opiskelijat liikkeelle sinne vaaleihin ja äänestämään. Jos opiskelijat ei äänestä, niin eihän kukaan puolue myöskään halua ottaa opiskelijoiden teemoja vaaliohjelmiin. Niin kuin tässä on moni kanssapanelisti nostanut jo aiemmin, niin vaikuttavampi viesti tehdään yhdessä. Eli kun vaalitavoitteita lähdetään tekemään jo aikaisin keväällä,
niin se edellyttää yhteistyötä ylioppilaskuntien toimijoiden kanssa. Yhdessä kerätään se kokonaisuus, että mitkä on ne tärkeimmät asiat, mitä me opiskelijat halutaan, että niiden puolueiden ohjelmissa on. Ja sitten kun ollaan saatu muodostettua tämä kokonaisuus, niin sittenhän me syllinä lähdetään myös heti ajamaan niitä asioita, koska puolueet tekee jo niiden vaaliohjelmia. Meidän pitää saada ne tavoitteet sinne ohjelmiin jo nyt, eikä vasta voida mennä silloin just ennen eduskuntavaaleja, koska silloin on tehnyt jo heidän ohjelmat ja he tulee noudattaa niitä. Ja mulla on kunnianhimoinen tavoite, että me kyllä saadaan jokaisen puolueen ohjelmaan just joitakin meidän opiskelijoiden tavoitteita. Multa löytyy laajoja poliittisia verkostoja, niin kuin tässä on nostettu, niin ministeri Talvitie WhatsApp-viestin päässä, nähdään tosi säännöllisesti, ja muihinkin puolueisiin. Ja alkaisin heti järjestää näitä tapaamisia, kun ne tavoitteet on tehty yhdessä ylioppilaskuntien kanssa. Kiitos vastauksista. Suomalaiset yliopistot ovat ottaneet sisään entistä enemmän kansainvälisiä opiskelijoita viime vuosina. Mitä heidän asemansa Suomessa tulisi kehittää SYLin näkökulmasta? Aikaa vastata on 60 sekuntia. Finnish universities have admitted an increasing number of international students in recent years. How should their position in Finland be developed from SYL's point of view? Time to respond is 60 seconds. Yeah, first I have to say we in Finland need international students who want to live in Finland also after graduating. And right now, it's a huge cost they have to pay to study in Finland because of the täyskatteelliset lukukausimaksut. So we have to speak out loud that we have to help them live here. We here all know that it's not a good way to work while studying. And in this financial situation, we don't have open jobs for every student who would need that. And then there's this housing situation. I think we have to push our government to make it easier to build houses for students so that there will be affordable houses for international students as well. Thank you. First and foremost, we need to get rid of the tuition fees for international students and also the application fees. We need to create an equal educational system in Finland. Second, we need to inform the students applying to Finland to study about the realistic pictures, what is living and studying in Finland like, so they don't have unrealistic picture of the studies in Finland. Third, we need to get all international students to be a part of this like university democratics. They need to be able to participate in the decision making at the universities. And last but not least, creating a national like a voucher for recruiting international students to jobs and practicing. Aika. Wow, olipa hyviä pointteja, Petra. Voin kyllä allekirjoittaa aivan kaikki nämä. Mutta sen lisäksi mun mielestä täytyy myös muistaa se, että mikä on yliopistojen vastuu tässä, koska itse ainakin huomaan, että tällä hetkellä kun yliopistot on kilpailuasetelmassa, niin välillä yliopistot unohtaa itse, että hei, mehän päätetään siitä, että kuinka paljon näitä paikkamääriä kasvatetaan, eikä valtio. No, mä lähtisin ehkä sillä tasolla miettimään sitä, että onko tämä kilpailuasetelma kuinka relevantti ja kuinka paljon se oikeasti tuottaa hyötyä verrattuna niihin ongelmiin, mitä se tuottaa lopulta. Tämä myös näkyy muissakin teemoissa. Ja sen lisäksi mun mielestä, jos tämä tutkinto-ohjelmien markkinoinnin tulee olla realistista, Suomen markkinoinnin tulee olla realistista näille KV-opiskelijoille, keitä tänne tulee. No sitten sen lisäksi mun mielestä kansainvälisten opiskelijoiden integroitumista jo opiskelijaelämän aikana siihen opiskelijakulttuuriin, niin sitä voitaisiin parantaa esimerkiksi rahoitusmallin avulla. Siis yliopistothan seuraa rahaa, sitä mitä rahoitusmallissa lukee. Mikäli rahoitusmalli tullaan tulevien vuosien aikana avaamaan, niin mun mielestä sinne pitäisi lisätä myös kohta siitä, että kansainväliset opiskelijat integroituu kyseisessä yliopistossa. Tämä voisi esimerkiksi olla mitattavissa kielen osaamisella, sillä miten pääsee mukaan järjestötoimintaan tai sitten oikeasti osallistuu sinne yliopistodemokratiaan ja on siellä osallisia. Mä ajan aktiivisesti maksutonta koulutusta ihan meille kaikille. Me tarvitaan tänne Suomeen kansainvälisiä osaajia. Nyt mun mielestä pitää alkaa herätellä päättäjiäkin siihen,
että halutaanko me tänne vaan rikkaita vai kaikkia lahjakkaita opiskelijoita, koska me tarvitaan niitä kaikkia. Ja totta kai sitten se, että perusasioiden pitää olla kunnossa, että kansainväliset opiskelijat haluaa ja pystyy jäämään tänne Suomeen. Esimerkiksi tämä 3 ja 6 kuukauden malli on mun mielestä aivan liian ankara. Sitä paitsi kun työllisyystilannekin on mitä on, että suomalaistenkin korkeakouluopiskelijoiden on vaikea saada töitä valmistumisen jälkeen, niin puhumattakaan miten vaikea sun on saada, kun yrityksillä on edelleen niitä asenteita, että ne ei välttämättä palkkaa sua, jos sä puhut englantia tai sä puhut vaan hyvin vähän suomea. Niin mun mielestä meidän pitää myös syllinä purkaa tämmöisiä asenteita, että kansainvälisten opiskelijoiden olisi helpompi jäädä tänne töihin, jos ne haluaa valmistumisen jälkeen. Well, in short, there's a lot of things to be done. International students in Finland face all of the same problems that Finnish students face here, but even worse. On top of that, they have to face uninclusivity and language barriers. SYL needs to help the student unions to make sure that their own university is more inclusive and a welcoming space for all. On top of that, 2 out of 5 international students leave Finland after a year of graduation because they don't have a job here. And that is why SYL needs to affect the economic situation in Finland, so all our students could have jobs after graduating and they could stay in Finland, so we don't lose our talented people here. And on top of that, we do need to affect our funding model, so our international students don't become a way to pay for all of our other students' tuitions as well. Kiitos vastauksista. Opiskelijoiden asuntotilanne on heikentynyt roimasti, ellei jopa kriisiytynyt monessa Suomen yliopistokaupungissa. Miten SYL voisi mielestäsi omalla toiminnallaan edistää tilannetta kestävämpään suuntaan? Aika on vasta 60 sekuntia. The housing situation of students has deteriorated dramatically, if not crisis-stricken in many university cities in Finland. How do you think SYL could contribute to a more sustainable situation through its own actions? Time to respond is 60 seconds. Taisi olla mun vuoro aloittaa. Jep. Ja tosiaan nyt kun me ollaan päästy siihen tilanteeseen, että se rakentamisen lainojen täyskatteellisuus on saavutettu, upeata, mahtavaa, että siihen päästiin, niin meidän pitää siirtyä vaikuttamaan siihen, että me saadaan ne investointiavustukset takaisin opiskelija-asumisen rakentamiselle. Se on meidän seuraava tavoite, johon meidän täytyy keskittyä, eli vahvaa lobbaamista sen puolesta. No, toinen asia, johon mä kyllä fokusoituisin, on se, että me pohdittaisiin lainsäädäntöä liittyen asuntosäätiöihin ja heidän mahdollisuuksiin hankkia sitä pääomaa, jolla se rakentaminen voidaan käynnistää. Eli mä lähtisin pohtimaan ratkaisuja sitä kautta, että me löydettäisiin se pääoma. Nyt on esimerkiksi näkynyt hyviä esimerkkejä Rovaniemellä siitä, että on saatu kaupungilta lahjoituksia tähän. Voisiko muita tällaisia keinoja löytyä? Joo, mä tapasin eilen täällä Rovaniemellä sitä kuntapoliitikkoa, kun saavuin paikalla hyvissä ajoin, ja me keskusteltiin hänen kanssa muun muassa tästä Rovaniemen asuntotilanteesta. Onhan se täällä haastavaa, kun lyhytaikavuokraus tuottaa ongelmia markkinoille. Mutta opiskelijoiden asumisen haasteet on myös moninaisempiakin. Esimerkiksi Lappeenrannassa aina lukuvuoden alussa opiskelijoille ei löydy tarpeeksi asuntoja ja joudutaan hätämajoittamaan. Eli ongelmat on tosi moninaisia. Mä myös näen, että yksi tämmöinen koko Suomen tason ratkaisu tähän ongelmaan voisi olla se, että se investointiavustukset tuotaisiin takaisin. Ja se onkin jotain, mihin mun mielestä SYLin kannattaisi nyt laittaa täysillä paukkuja. Sillä lisäksi musta on hyvä, että pidetään edelleen sitä mediatilaa hallussa näistä asuntohaasteista. Et ei nyt väsähdetä Lappeenrannassa eikä täällä Rovaniemellä siitä, että pidetään oikeasti melua ja ääntä, koska vaan siten me saadaan myös näitä päätöksiä vietyä sinne päättäjille läpi. Tai näitä ehdotuksia vietyy päättäjille läpi. Asuntoja tarvitaan lisää ja myös toimeentulo pitää saada kuntoon. Mun mielestä ARA-rahoitusten leikkaaminen oli virhe. Ja meidän pitää nyt SYLinä tehdä työtä sen eteen, että me saadaan ne avustukset takaisin, että me saadaan niitä opiskelija-asuntoja. Koska opiskelijoiden määrääkin nuorissa halutaan kokea vaan lisätä.
Ja tuntuu, että tällä hetkellä eihän ne asunnot riitä läheksikään kaupungeissa. Oulussakin meillä ei onneksi kriisiä ole, mutta siis jonot on aivan kauheat. Siis siellä on ihan tosi paljon opiskelijoita jonossa, etenkin nyt, kun toimeentulo on leikattu. Meidän pitää myös valtakunnallisesti ajaa parempaa opiskelijoiden toimeentuloa, koska kyllähän tämä tukien heikennys myös konkretisoituu tässä, että asuntotilanne kriisiytyy, koska vapaa-rahoitteiset asunnot, niiden vuokrataso on tosi korkea monissa opiskelijakaupungeissa. Niin nyt me tarvitaan lisää niitä kohtuuhintaisia opiskelija-asuntoja ja meidän pitää parantaa toimeentuloa, että meidän nykyisetkin opiskelijat pystyy vielä asumaan opiskelijakaupungeissa. Joo, investointiavustukset pitää ehdottomasti saada takaisin. Esimerkiksi Lappeenrannassa uusien opiskelija-asuntojen hinnat tulee nousemaan noin 15% tällä nykyisellä tukirakenteella. Sen lisäksi ylioppilaskuntien kanssa pitäisi tehdä yhteistyötä sen pohjalta, että kuinka paljon oikeasti niitä opiskelija-asuntoja kaupunkeihin tarvitaan. Silloin me voitaisiin viedä konkreettisia numeroita päättäjille pöytään. Ja kuten Sari Multalakin sanoi siinä tapaamisessa, jossa YO-kunnat yhdessä oli, että ne konkreettiset luvut oli se, mitä tarvittiin. Tämän lisäksi YO-kuntien kanssa voitaisiin yhdessä vaikuttaa kaupunkien kaavoitukseen, jotta saataisiin niitä opiskelija-asuntoja oikeasti saavutettaville alueille, josta on mieluisaa lähteä kampukselle ja jossa on hyvä olla. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, meidän tulee vaikuttaa asumislisään. Esimerkiksi Lappeenrannassa asumislisä on aivan liian alhainen verrattuna kaupungin vuokratasoon. Ja mä uskon, että se on sama myös muissa kaupungeissa. Eli me tarvitaan kattavammat tuet, jotta meidän opiskelijoilla on oikeasti varaa asua heidän opiskelijakaupungeissaan ja olla osana yhteisöä. Kyllähän me voidaan sanoa, että tämä opiskelija-asuntotilanne on tällä hetkellä kriisiytynyt, ja tähän alkuun pitää todeta, että jokainen opiskelija-asuntohanke, joka jää nyt aloittamatta, näkyy vielä pahempana asuntopulana tulevaisuudessa. Sen takia ensinnäkin Syllin pitää yhdessä ylioppilaskuntien kanssa vaikuttaa kaupunkeihin, jotta nimenomaan niitä opiskelija-asuntoja kaavoitetaan saavutettaville alueille. Mutta tämä kaavoitustyö ei riitä, koska opiskelija-asuntosäätiöiden pitää pystyä taloudellisesti myös lähteä näihin hankkeisiin mukaan. Täällä Rovaniemellä nähtiin nyt aivan mahtava esimerkki siitä, miten kaupunki voi auttaa säätiöitä lähtemään näihin hankkeisiin. Mutta sen lisäksi nimenomaan Syllin tulee kansallisena edunvalvojana vaikuttaa hallituksen suuntaan, kertoa tästä opiskelijoiden heikosta toimeentulotilanteesta ja kysyä, että eivätkö köyhyysrajalla elävät opiskelijat ole erityisryhmä, jolle tarvitaan oma investointiavustus. Miksi opiskelijoita ei lueta tähän mukaan? Kiitos vastauksista. Tässä jo hyvin sivuttiin tätä opiskelijoiden toimeentuloa, niin tähän tulee sitten kysymys lisää. Eli lähes jokaisen korkeakouluopiskelijan yksi taloudellinen tulonlähde on opintotuki. Kysymys kuuluukin, että miten kehittäisit opintotukea? Vastausaikaa kysymyksen on 30 sekuntia. One source of financial income for almost every university student is student financial aid. The question is, how would you develop student financial aid? The answer time to the question is 30 seconds. No ensinnäkin mä vähentäisin lainapainotteisuutta. Tilanteessa, jossa opiskelijoiden työllistyminen valmistumisen jälkeen on todella epävarmaa tällä hetkellä, nämä lainapainotteisen opintotuen heikkoudet korostuu. Esimerkiksi korko-avustuksen saajien määrä on kasvanut huimasti viime vuosina. Opintolainan hyvitys olisi paljon opiskeluun kannustavampaa opiskelijalle, mikäli se maksettaisiin vuosittain. Eli siis kun olet vuoden jälkeen suorittanut tietyn määrän opintopisteitä, saisit sitten sen jälkeen tämän opintolainan hyvityksen siltä vuodelta. Samalla tämä rauhoittaa sitä korkojen kertymistä. Sen lisäksi opintorahan ostovoima on pienentynyt ja se tulisi palauttaa vähintään 2017 vuoden tasolle. Opintolainapainotteisuutta pitää ehdottomasti pienentää ja mä haaveilen tulevaisuudesta, jossa kenenkään ei tarvitsisi nostaa lainaa elääkseen. Mun mielestä se on ihan jopa järkyttävää, että siis opiskelijat on Suomessa ainoa ryhmä, jolta odotetaan, että sun pitäisi nostaa lainaa elääkseen. Ja se katsotaan myös osaksi yhteiskunnan tukea, että sä nostat lainaa. Ehdottomasti lainapainotteisuutta pitää pienentää, että jokaisella on yhdenvertainen mahdollisuus opiskella kokopäiväisesti. Me tarvitaan lisää opintotukikuukausia, varsinkin nyt kun se on sidottuna asumislisään. Tämän lisäksi asumislisää tulee korottaa ja kuten muutkin on sanonut, niin
lainataakkaa pitää keventää. Siinä ei ole mitään järkeä, että opiskelijat, jotka rakentaa omaa tulevaisuuttaan, kuten myös Suomen tulevaisuutta, saa valmistumislahjaksi valtiolta sellaisen 30 000 euron velan korkoineen. Opintotuen pitäisi aivan ensinnäkin olla sidottuna indeksiin niin, että tuki kasvaa elämisen kustannusten kasvaessa. Sen lisäksi nimenomaan tämä opintotukikuukausien lisääminen, mikä tässä jo mainittiin, ja opintorahaan tarvitaan tasokorotus, jotta eläminen sillä opintorahalla olisi mitenkään mahdollista. Samaan aikaan, kun lainapainotteisuutta koitetaan taklata, niin myös siihen lainojen turvallisuuteen pitää tehdä muutoksia, siihen pitää panostaa, että se opintolaina olisi entistäkin turvallisempaa. No, hyviä pointteja lueteltu, joten heitämme kierrepallon. Miten olisi perustulolle siirtyminen, jos annettaisiin opiskelijoille ja kaikille suomalaisille mahdollisuus keskittyä siihen elämiseen ja oppimiseen, eikä siihen, että mistä se raha tulee. Mutta opintotuessa asumislisältä takaisin asumistuelle, kuten kaikki muutkin suomalaiset, lainapainotteisuudesta pois, lisää tukikuukausia ja lisää opintorahaa. Kiitos. No niin, otetaan tähän välistä tilannekysymys. Kuvitellaan tilanne, jossa tapaatte ministerin toritapahtumassa ja teillä on 30 sekuntia aikaa puhua hänelle opiskelijoiden toimeentulon heikkenemisestä ja sen vaikutuksesta heidän hyvinvointiinsa. Mitä te sanotte sitten ministerille? Vastausaika on 30 sekuntia. Let's take a situational question here. Let's imagine a situation where you meet the minister at a marketplace event and you have 30 seconds to talk to them about the decline in student income and impact on their well-being. What do you say to the minister? The answer to the question is 30 seconds. Opiskelijoiden toimeentulo on nyt kuule oikeasti kriisissä. Moni opiskelija joutuu laskemaan rahoja ja miettiä, että no onko rahaa vuokraan, onko rahaa lääkkeisiin. Niin eikö se olisi kiva, että jos me saataisiin nostettua se toimeentulo semmoiselle tasolle, että tommosia ei tarvitsisi miettiä. Sä voisit kokopäiväisesti keskittyä niihin opiskeluihin oikeasti. Sä voisit opiskella ajallaan, sä voisit valmistua ajallaan ja valmistuisit paljon hyvinvoivana korkeakouluosaajana tänne tulevaisuudessa, kun ei tarvitsisi miettiä sitä lainataakkaa tai sitä, että onko varaa lääkkeisiin. Toimeentulon kriisiytyminen näkyy konkreettisesti meidän kampuksilla. Noin 1/3 opiskelijoista kokee suurta psyykkistä kuormitusta siitä, että he ei tiedä, että onko heillä tulevaisuudessa ruokaa ja katto pään päällä. Tämä on asia, joka vaikuttaa siihen, että haluaako ihmiset edes lähteä opiskelemaan alkujaankaan. Tähän tulee vaikuttaa nyt heti, jotta kaikilla meidän nuorilla ja opiskelijoilla voisi olla parempi tulevaisuus. Hienoa kuulla ensinnäkin, että opiskelijoiden tilanne kiinnostaa. Tällä hetkellä opiskelijoiden toimeentulotilanne on erittäin heikko ja se itsessään, että joutuu murehtimaan toimeentulosta, on henkisesti todella kuormittavaa, mutta sen lisäksi tämän heikon toimeentulotilanteen takia yhä useampi opiskelija joutuu etsimään töitä ja käymään töissä. Mä uskon, että me jaetaan se ajatus siitä, että ei ole kiva, jos opinnot viivästyy sen takia, että opiskelijat joutuvat käymään töissä. Mä lähettäisin sulle mielelläni taustadataa hieman tästä sähköpostia. Voidaan siinä samassa sopia vaikka paremmalle ajalle tapaaminen ja istua rauhassa alas. Monen opiskelijan toimeentulo nykyisillä tuilla on äärimmäisen epävarmaa ja ihminen, joka pelkää siitä, riittääkö rahat ruokaan, lääkkeisiin ja kattoon pään päälle, ei pysty keskittymään oppimiseen ja heidän opiskelu on täysin pinnallista. Meidän täytyy taata opiskelijoille se, että he voi fokusoitua siihen osaamisen kehittämiseen, jotta meidän osaaminen Suomessa todellisuudessa kasvaa. Huomasit varmaan, että viime kesänä opiskelijat siirrettiin asumislisälle. Tämä tosin tarkoittaa sitä, että opiskelijathan ei siis saa tätä tukea kesällä. Eli miten me sitten kustannetaan meidän asumisen menot kesällä, kun ei saada enää tukea siihen? Miksi tämä tilanne on nyt erittäin haastavaa on se, että samalla työllisyystilanne opiskelijoilla on erittäin heikko. Kaikki opiskelijat ei löydä kesätöitä. Mä itse järjestin viime kesän alussa tapahtuman opiskelijoita, jotka ei saanut kesätöitä, ja sinne tuli 100 opiskelijaa muutaman päivän varoitusajalla. Eli nyt olisi erityisen tärkeää, että palautetaan asumistuki opiskelijoille niin, että opiskelijat saa tukea myös kesällä. Tässä tilanteessa, missä työllistyminen on todella heikkoa. Kiitos kaikille hyvistä vastauksista.
Ja nyt me siirrytään vielä viimeisen kategorian, eli Y-liikkeeseen. Tästä meillä onkin valmisteltuna vain yksi kysymys, joka kuuluu seuraavasti. Let's move on the last category, the student movement. Of this we have only one question prepared, which is as follows. Mikä on arvokkain oppi tai muisto, jonka olet saanut toisesta ylioppilaskunnasta tämän vuoden aikana? Aika vastaa 30 sekuntia. What is the most valuable lesson or memory you have got from another student union this year? The time to respond is 30 seconds. No, oppi on ehdottomasti tämä yhteistyö, jota Y-liike on tänä vuonna tehnyt. Esimerkiksi Sari Multala tapaaminen saatiin sen takia, että moni ylioppilaskunta oli sitä pyytänyt, eli yhteisestä paineesta. Ja muistona on pakko nostaa tämä periferiatapaaminen, siis ihan huikeat 3 päivää ja pelkästään tänne saapuminen oli meidän hallitukselle ryhmäyttävä kokemus, eli ei mitään muuta kuin plussaa. Yleisesti ensinnäkin se on ollut ihan mahtava huomata, että yhdessä meissä on tosi paljon voimaa ja sen kokemuksen mä haluan tallettaa itselleni tulevaisuutta varten. Mutta kyllä sen lisäksi pitää nostaa oppina esimerkiksi se työ, mitä näki, että Hyy teki tämän ateriatuen noston eteen, tai se työ, mitä nyt täällä Rovaniemellä on tehty tämän asuntotilanteen ratkaisemiseksi, niin se kertoo siitä, että me tehdään arvokasta työtä ja mikään, mitä me tehdään, niin ei ole turhaa, vaan meillä on oikeasti mahdollisuuksia vaikuttaa tilanteisiin. Mulle ehkä tärkein oppi on ollut, kun me lähdettiin tekemään yhteistä vaikuttamispaperia Suomi-areenaan. Mun mielestä oli ihan mielettömän ihanaa nähdä, että todella lyhyellä aikataululla me saatiin ylioppilaskunnat yhteen ja miettimään, että mitä me oikeasti nyt halutaan saavuttaa. Ja me saatiin vaikuttamiskampanja eteen, jonka porukka kyllä muistaa ja meidän tavoitteet tiedetään sen tapahtuman jälkeen. Mä toistan tätä samaa viestiä, mitä muiltakin on tullut, eli se yhteisöllisyyden voima vaikuttamisessa. Se, että meillä on yhteinen viesti ja monta ääntä sanomassa sitä viestiä, niin silloin vaan ihan äärimmäisen hyvät mahdollisuudet saada jotain asioita oikeasti läpi ja vaikutettua niihin. Myös se, että kuinka tärkeää on se, että ylioppilaskunnat ja opiskelijat on valmiit puhaltamaan yhteen hiileen yhdessä. Mun mielestä sillä on ihan äärimmäisen hyvä merkitys ja suuri merkitys pelkästään jo siihen, että mikä meidän ylioppilasliikkeessäkin yhteishenki on. Kuinka palauttavaa se on, että me täällä päästään yhdessä pohtimaan näitä aiheita, vaikka painetaan vähän haastavienkin aiheiden äärellä välillä. Ja muistona avoimen tutkinto-oikeuden vastustaminen. Tämä yhteistyö ja yhteisöllisyys on ollut aivan ihanaa ja se, että saa olla osa tätä yhteisöä, niin mä oon saanut siitä todella paljon itselleni ja myös ollaan saatu tosi paljon tärkeitä oppeja tämän yhteistyön kautta. Esimerkkinä Jyltä saatiin tämmöinen tai kopioitiin meillekin heiltä tämmöinen lehden toimituskunta ja sen avulla me ollaan siis ihan oikeasti päästy jo kehittämään meidän ylioppilaslehteä, että ihan tämmöisiä konkreettisia oppejakin saa, kun päästään tälleen juttelemaan ja jakamaan ajatuksia. Niin joo, se oli siinä. Kiitos kaikille. Annetaan vielä isot aplodit meidän huikealle panelisteille. Ja tosi kiva, kun olette olleet ehdolla. Kiva, kun kaikki olitte täällä paikalla. Ja tervetuloa Rovaniemelle vielä, vaikka olette ehkä lähdössä jo pois. Mutta joo, ja Maria varmaan jatkaa tästä sitten. Onko joku ohjelma? En tiedä.